Lapsi. No eikö, mä rupesin vaan miettimään. Vähän tulevaisuutta. Jos tää annat sulle pikkusen liikaa. Eikä ole liikaa. Jos tää annat sulle pikkusen liikaa, niin me voidaan jättää tää asia hautuun nyt. Unohdetaan se kokonaan nyt, ja sit kun sä oot vähän vähemmän tolalta. En mä ole tolaltani. Okei, hyvä niin. Mä en ole tolaltani. Mä olen vaan yllättynyt. Tai oikeastaan mä olen ihan vittu shokissa. Tai mä oon. Tolaltasi. En ole. Olet. No okei, joo, mä olen todellakin tolaltani, koska miksi sä ikinä? Mitä sä voit? Miksi sä olis voinut puhua mulle tästä? Mä puhun sulle nyt. Kiva nyt tietää, mitä sun pään sisällä liikkuu. Mä sanon sen todellakin nyt. Todellakin toivoisin tietää, puhutaan. Mitä sun pään sisällä liikkuu. Me puhutaan. Tässä näin juuri, sun näin käydään sitä keskustelua eikä nyt. Eikä käydä. Ei käydä. Ei tää ole mikään keskustelu. Okei. Okay. Ei nyt vaan ole. Okei. Okay. En tiedä, mikä tää on, mutta se mä tiedän ihan vitun varmasti. Okei, okay. Asia selvä.